Jani Lakanen, EM-kisojen pitkä matka Portugalissa takana. Miten kisa sujui? No kyllä se ihan suunnistuksellisesti hyvin sujuu, että olihan se taas aika helppoa ja kuitenkin semmoista niinku, tänään vähän niinku raskaampi pohja oli ehkä epätasainen ja paikoin ja kuitenkin näkyvyys todella hyvä. Niin se oli semmoista vähän itselle sellaista henkistä taistelua tänään, että ei ollut niin helppoa kuin olisi toivonut, että ehkä se eilinen vähän painojaloissa. Tuossa oli ennen kilpailua järjestelyä hieman haasteita tämän radan suhteen. Aiheuttiko se sinulle urheilijan ominaisuudessa jotakin muutoksia kisavalmistautumiseen? No ei se vaikuttanut mitään muuta kuin se, että tuli sitten eilinen rata mallikartaksi tuonne karanteeniin, että tietysti sitä sitten siinä kateltiin niitä kriittisiä paikkoja, mutta se, että mä luulen, että paljon enemmän se on niinku harmittanut kuitenkin tuolla kokeneita suunnistuksen ystäviä, jotka kenties ajattelee, että sillä on niinku tuloslistaankin merkitystä, mutta ei sillä oikeasti ole, että toki on semmoista toteutussuunnistusta, että vaikka ne rastivälit ja rata olisi ollut sama kuin eilen, niin todennäköisesti tuloslista olisi ollut ihan sama. Että hyvin, hyvin pieniä eroja todennäköisesti olisi ollut. Tänään justiin pituudeltaan hyvin pitkä matka, reilu 20 kilometriä, aika lämpimissä olosuhteissa. Miten nämä olosuhteet vaikutti sinun suoritukseen? No totta kai se on tietysti niin kuin juostavaa se kaikki matka ja oli siellä sitä mäkeäkin ihan kohtuullisesti. Mutta ajallisestihan toi ei ollut mitenkään pitkä sinänsä, että totta, varmasti jos tuohon olisi vartti laitettu lisää aikaa vielä, niin sitten se olisi niin kuin ollut rankkaa. Että toki itselle paino tuossa lopussa jo jalat kyllä, että niin kuin sanoin, niin ei ollut sillä lailla semmoista helppoa. Ja se alusta oli tänään niin kuin kuitenkin semmoista vähän niin kuin laidunniityn pohjaa, mikä ei ollut niin tasastakaan, että siellä oli niinku jotenkin jalkapohjat, nilkat väsähti, sitten rupesi väsymään niinku koko jalat ja ei ollut niin rentoa niiden alamäkien juokseminen ja sitten niinku se elastisuus kun lihaksista katoo, niin se on vähän raskasta, mutta tosiaan en mä usko, että tämä niinku olosuhteet oli kuitenkin aika hyvät tänään ja rata oli sopivan mittainen. Eilen keskimatkalla teit teknisesti hyvin puhtaan suorituksen. Miten tänään onnistuit tuossa teknisessä puolessa? No varmaan niin kuin kilometriä kohti niin aika lailla yhtä hyvin voi sanoa, että jos tänään oli 2,5 kertaa eilinen rata, niin ehkä tänään se minuutti justiin niin parannettavaa tuossa suorituksessa löytyy, että kyllä niin kuin tosi hyvä suoritus oli, että muutamissa kohdissa oli niiden aidan ylitysten kanssa ja vähän juomarastitkaan ei tainnut olla ihan siellä, mihin kartalle oli merkitty aina, niin se tuollaisessa maastossa, jossa yrittää niin kuin hakea niitä oikeasti suoraviivaisia reittejä, niin jos tulee vähän sivuun ja juomarasti onkin ikään kuin suoremmalla linjalla, niin se vähän rupeaa harmittaa se. mutta todella tyytyväinen on kyllä suunnistukseenkin. Että ainoastaan tosiaan niin kuin vähän siellä harmitti tänään se, että jalat oli eilisestä kuitenkin pikkasen väsyneet, mutta tämä oli hyvä kokeilu nyt näin ja tosi tyytyväinen siihen eiliseen keskimatkaankin. No nyt sinulta on nähty täällä erittäin hyviä suorituksia. Mihin tämän kauden tähtäin on vielä asetettukaan? No toki se on niin kuin tällä hetkellä selvää, että kyllä se siellä niin kuin MM-mitalissa mielellään niin kuin kultataistelussa mukana sitten Italiassa. Ja siellä se on se pitkä matka, se yksi kisa sitten, johon lataudutaan. Ja kyllä jos eilenkin olisi niin kuin eilisillä lihaksilla päässyt tähän pitkään matkaan, niin kyllä tuossa varmasti olisi mitallista voinut taistella. Että tosi hyvässä vaiheessa nyt mennään ja aina voi kaikkea tapahtua, mutta että 2 kuukautta eteenpäin on tässä tärkeää harjoitusaikaa ja ensin pitää palautua ja aina niin kuin tärkeää nyt näistä niin kuin pidemmistä kisoista niin kuin palautua tässä kunnolla, ettei väsyneenä rupea koittaa harjoittelemaan. Että kun tilanne on hyvä, niin ei ole tavallaan kiirettä myöskään niin kuin tehdä asioita hirveästi, vaan maltilla ja hyvällä suunnitelmalla. Että Italiaan on tässä niin kuin kolme reissua tiedossa, josta se kolmas on sitten se pidennetty MM-kisareissu. Ja lennot on jo kaikki varattu MM-kisoihin asti, että suunnitelmat on siinä mielessä aika pitkällä.
Hienoa. Kiitoksia tästä ja onnittelut vielä tämän päivän suorituksesta. Kiitos.